Yritän esittää siis, miten nykynuoret tanssii. Sanna Kimmo, se huomaa, kun Sanna kohta se päätyy, niin pistää sutkin tanssimaan. Okay. Mutta tästä ei tule mitään komediaa, eikä YouTube-videoa. Sisäisen käyttö. Joo, tää on sopia kiinni. Sit siellä on ne jätkät tietysti, jotka on pullon käsissä siinä. Menee vaan siellä. Mimmien lähelle. Joo, vaan. Naisilla nykyisin sille käsilaukku siinä keskellä, että tanssii sitä ympärillä. Ei ollut käsilaukku. Mutta ne jätkät on sitten ehkä vähän silleen ja kättelee toisiaan lyhäilee ja menee lähelle mimmien. Mut sit mimmit on ai mietitkö? Eikö me mimmit tuodaan tänne? Sitten taas joku jättää sieltä pulaan. Sitten täältä koko ajan kaveriin sä etäsit mimmiin. Jos sattuu, niin onnekas ilta, että Kouvolasta on tullut joku kaveri Serkku Savoa Helsingin. On mua vanhasta asiasta. Sitten komedia, kun vähän puristi, niin tota...